tämä vuosi jää nyt varmaan historiaan tämmöisenä kääriävuotena. Mikä sai sut sitten, kun sä sanoit, että sä niin kun olit ihan perusduuneissa ja näin, niin mikä sai sut osallistumaan siihen UMK:hon? Mikä sai? No oikeastaan ihan ajatus siitä, että tässä voisi nyt olla joku vei niin kuin viedä kääriä maailmalle ja niin kuin Suomelle ja muualle. Ja UMK:han mä lähdin oikeastaan täysin siksi, että mä halusin lähteä voittaa Euroviisut. Et mä en lähtenyt hakemaan näkyvyyttä pelkästään Euroviisusta. Et mun ajatus oli saman tien jo Euroviisuissa, kun mä olin UMK:ssa. Ja, mä lähdin hakemaan suoraan isoa pottia ja isoa niin sanotusti siitä ja heittää kaiken peliin niin sanotusti. Ja sillä asenteellahan mä vedin koko sen kisan, että uhosin kaikille, että kyllä mä tämän vien. En mä sitten kyllä voittanut sitä, mutta se oli se mun asenne ja minkä haluan sanoa kaikille ihmisille, että pitäkää se asenne semmosena, että mä teen nyt tälleen ja mä menen tonne, no musta tulee isona tää ja sit sä vaan teet duunia sen eteen, että sä saavutat ne jutut, että joku voi kuvitella, että musta tulee, haluan olla miljonääri, no haluat sä oikeasti olla miljonääri, no tee duunia sen eteen, niin sit sä ehkä haluut olla, että kaikkihan me aina voidaan haluta asioita, mutta sit se puntaroidaan siinä, että kun sä teet duunia, niin haluat sä oikeasti sitä asiaa. Niin mulla se oli vaan se, että mä vaan halusin niin kuin mennä Euroviisuun ja voittaa sen ja näyttää jengille ja myös toivoa, että tää niin kuin UMK-Euroviisut toisi sitten myös sitä, että saisi keikkoja ja muuta. Et pitkäänhän mulla on ollut haaveena, että pääsisi keikoille, festareille ja tällä lailla ja aloittaisin niistä pikkulavoista, mutta nyt se tuli sitten suoraan, että mentiin päälavoille, että ne pikkulavat jäi käymättä, mutta se vaihe jäi näkemättä, mutta kyllä en valita kyllä. No, oliko se taloudellinen riski? No ainahan on riski, mutta mä sanoisin näin, että toisaalta ei siinä ollut niinku mitään hävittävää tai sille, että mä tiesin, että mulla on niinku työpaikka, missä mä sit pystyn tekemään duunia tällä lailla, että aina mut otetaan takaisin. Mulla on niinku se ajatus siitä, että toki oltaisiko mua sit lopulta otettukaan, en tiedä. Mutta kyllä mulla vaan oli semmoinen niinku ote siihen asiaan, että nyt mennään, että nyt tehdään tää ja näytetään. Ja mulla oli myös totta kai perhe ja muut apuna niin kuin rahallisesti jeesaamassa siinä, jotta mä pärjäsin kuukausia, milloin mä en tehnyt töitä. Että tässäkin tullaan taas sieltä, olisi voinut säästää, niin mun ei olisi tarvinnut lainata mitään rahaa. Et kiitos vanhemmille ja broidille ja mummille ja papalle noista asioista, että ne jeesas sen 4 kuukautta mua, että mä sain keskittyä tohon, tekee niin kuin reenattua ja käydä laulutunneilla ja muutenkin toi oli aika raffi kokemus kaikin puolin, niin sen päälle vielä normiduuni. Niin siitä ei tullut kyllä yhtään mitään. Missä sä olit silloin? Oliko se siinä sun Joo, mä olin silloin veljen siinä, ja hänelle kerroin sitten tilanteen ja hän kyllä ymmärsi suoraan ja hän oli saman tien, että nyt tehdään poika susta tähti niin sanotusti ja hän lähti tukemaan myös mua siinä jutussa ja jeesas, että kyllä ne ketä ympärillä on ollut, niin ne on kyllä aina uskonut meikäläisen juttuun ja itse on kanssa uskonut siihen juttuun. Mutta joo, tietynlainen totta kai riskihän otettiin, että olisi voinut, että yhtäkkiä ei tulekaan mitään ja sit maksellaan velkoja muille ja koetaan saada duuni takaisin tai mennä johonkin muun duuniin. Että nyt tuommoisten velkojen maksaminen ei ole itselle ongelmaa, että sen hoitaa 1 tai 2 keikalla sitten. Minkälainen tiimi sulla? Onko sulla, sanoit, että sulla on se yhtiö, osakeyhtiö, niin koska sä perustit sen? Olisiko se ollut helmikuussa taisi olla. Niin, ihan tuore juttu. Joo, tuore juttu. Osakeyhtiö pistettiin mun tuottajan kanssa 50-50 pystyyn. Ja sinne laskutetaan kaikki meidän keikkapalkkiot. Ja tällä hetkellä sinne tulee vähän muistakin paikoista rahaa, mutta sen takia me ollaan tekemässä niin kuin paitamyynnille omaa firmaa, minne sitten siirretään sinne, että kaikki rahat pysyy. Ettei tule riitoja ja muita juttuja, koska raha saattaa olla myös asia, milloin syntyy ongelmia myös ystävien ja perheen kesken. Niin itse toivoisin vaan, että kaikki hoidettaisiin tosi nätisti sitten, että kaikille se osuus, mikä kaikille kuuluu ja sillä lailla, että sekataan ne hommat läpi. Niin tämä on myös yksi piirre suomalaisessa työelämässä, että aika monet on niin kuin jonkin kaltaisia kevytyrittäjiä tai yksityisyrittäjiä, yksinyrittäjiä tai freelancereita yhä enemmän. Että semmoinen niin kuin yritysmuoto työn tekemisen muotona on aika paljon yleistynyt. Niin miten paljon sä oot joutunut oppimaan sit näistä asioista nyt tämän sun menestyksen myötä?
No onhan siinä, totta kai mä oon ollut pitkään yrittäjänä siis, mutta onhan siinä paljon asioita, että sun täytyy verot maksaa eri tavalla ja sulla on alvit siellä ja sitten kaikki muu eläkkeet ja muut hommat, mitkä sun täytyy sit hoitaa, että kyllä se aika yllärinä monelle tulee sit se juttu, kun sä lähet siihen hommaan, että hupsista keikkaa, että toki onhan niihin ollut paljon hyviä tukijuttujakin, mitä on saanut, mutta mun mielestä enemmänkin voitaisiin tukea yrittäjyyttä, jotta saataisiin kasvatettua tänne niin kuin meille uusia isoja firmoja, mitkä sit kantaisi hedelmää ja pystytään taas pakkaamaan lisää jengiä ja sehän on yhtä lailla sitten rahaa valtiolle ja kaikille muille, että musta tuntuu, että sitä asiaa välillä vähän tukahdutetaan tässä maassa, että ei syntyisi jopa niitä, että menkää nyt sinne NS-perustöihin ja menkää palkkatöihin, että ei teistä yrittäjiksi ole, niin kyllä mä rohkeasti uskon sanoa, että kyllä niin kuin yrittäjyyttä kohti vaan, jos tuntuu joku siltä. Et toki kannattaa olla vaan tarkka ja selvittää, että mitä se on, jotta se ei tule yllätyksenä sitten ne asiat. Ja sitten eläkkeiden maksamiset yrittäjänä, että onko se sitä vielä ehtinyt pohtia, että kannattaako maksaa mahdollisimman pientä? No mä olen tullut lopputulokseen, että mahdollisimman pientä eläkettä ja sitten laitetaan se rahaa enemmän poikimaan, koska musta tuntuu, että tämä on mun ajatus huomioon, että kenenkään ei pidä tätä ostaa eikä ottaa tätä todella, niin kuin, että olisi totuus, mutta mä oon sitä mieltä, että mun ikäiset kaverit ei tule ikinä näkee sitä eläkekassaa, jos katsoo maailman meininkiä, niin kyllä se on 1-2, kun ne vaan sanoo, että hanat kiinni ja menkää, voikaa hyvin. Mä veikkaan, että se systeemi tulee vielä jossain vaiheessa romahtamaan. Niin kuin kyllä se aika hyvin on toiminut. On toiminut, kyllä. On. Mutta silleen, että jos miettii, että mä sanoisin näin, että kyllä se kannattaa sitä hoitaa myös, jotta sieltä tulee se varma joku juttu, jos mä tulen näkemään sen, mutta myös, että kyllä sen rahan kannattaa yrittää laittaa myös muuallekin, että ei ainoastaan sinne. Niin se on ainoastaan oma ajatus asiasta, että joku fiksumpi varmaan tietää paremmin, että miten se oikeasti kannattaa tehdä. Juuri näin. No se usko-eläkejärjestelmä on aika semmoinen monimutkainen asia, kyllä. Jonka miettimiseen niin tämä ohjelma ei varmaan riittäisi. Ei varmasti, eikä kyllä oma tietämyskään, että mutta jotain siitä tietää. Mutta sä myös, nyt kun sä oot yrittäjä, niin sä oot, niin kuin työllistät sun tiimiä. Kuinka iso tiimi sulla on? No tällä hetkellä mä maksan, ootas nyt mä rupean laskemaan, 1, 2, 3, 4, on mulla semmoinen 7 niin sanotusti työntekijää, kelle palkkoja tällä hetkellä maksetaan. Toisille enemmän, toisille vähemmän. Toiset on epäsäännöllisemmin ja toiset on säännöllisemmin. Että kyllä siitä yhtäkkiä huomaa vaan, että sitä rahaa yhtäkkiä taas menee niin kuin, että joku voi ajatella, että saat vaikka 20 tonnia keikasta tai 10 tonnia tai 5 tonnia keikasta, niin jos sanotaan näin, että me vaikka 5 tonnia saadaan keikasti, meille ei jää juuri mitään käteen siitä, että se kaikki menee niin kuin kuluihin ja muihin juttuihin, että pitää palkat ja muut maksaa. Niin. Että sen takia joku voi ihmetellä, että apua, että miten tuolle 20 tonnia vaikka maksetaan tästä keikasta, mutta se homma on se, että sulle pitää jäädä siitä myös jotain käteen ja tämä ura ei lopulta loputtomiin kestäkään, että jollain sun on tehtävä ehkä just se eläkekassa ja muu. Että Ja eikö aika monen artistin sellaisen, joka on niin kuin noussut suosioon tosi nopeata, niin sitten välttämättä se talous ei ole tullut mukana siinä, että monen artistin tavallaan ne ei ole saaneetkaan sitä, mitä ne on niin kuin, no esimerkiksi vaikka Dingo esimerkki, että se kulut on ollut isommat kuin Kyllä. mitä sitten on tullut sisään rahaa ja se raha on mennyt jonnekin ihan muualle kuin niille artisteille. Että tuosta kannattaa varmaan pitää tosi hyvä se on huoli. On ja olen jo itse nyt jo huomannut asioita siihen liittyen ja sen takia nyt on taas katse ensi vuodessa ja mulla on tietty vaatimus, millä hinnalla mä lähden keikoille. Jos se ei ole toisen hinta, niin I'm sorry, mä en tule. Et katsellaan sitten, mä teen vaikka se yhden keikan vuoteen, jos se on siitä kiinni, mutta silleen, että kun et sä voi loputtomiin tehdä hyvä veli kerhoa tuolla, että mäkin tein pitkää keikkoja silleen, että mä en saanut mitään niistä niin kuin rahaa ja mä ajelin tonne ja joka paikkaan ja ei mulle jäänyt mitään käteen niistä. Niin nyt kun sä oot tilanteessa, että sulla alkaa jäämään, niin suosittelen myös kaikille niin kuin ihmisille ylipäätänsä, kun sitä rahaa alkaa tulee, niin heti sitä ei laittaisi sijoiteta kaikkea pois tai luoda niin kuin artistina vaikka lavashowsta heti hirveän isoa. Niin. Et kannattaa, koska tällä hetkellä toi kääriähommakin toimii tollasena, niin miksi me laitetaan sinne monen tonnin pyroja ja muita asioita niin kuin likoon. Et toki joku voi ajatella, että se on sijoitus, mutta
kun me ei tarvita tällä hetkellä niitä asioita. Että totta kai ne on tulevaisuuden haaveita ja ajatuksia siitä, mihin mä aion sitä rahaa kyllä myös laittaa. Sitten kun ne vaan keikkalikset ja muut on sen näköiset, että pystyy ja uskaltaa laittaa. Sä sanoit just, että haaveilet omaa asunnon ostosta. Seuraavaksi tulee Menti 3. osio. Eli jälleen kotona voitte osallistua kyselyyn. Haaveiletko omistusasunnosta? Ja sitten vastauksia on kyllä, aion ostaa tulevaisuudessa, kyllä, mutta ei ole varaa, ei, haluan asua vuokralla tai sitten minulla on jo omistusasunto. Nythän asuntolainassa on tapahtunut niin kuin vuodessa tosi iso muutos ja se varmaan tai on jossakin mielessä myöskin sitten niin pysähdyttänyt asuntomarkkinoita, tämäkin varmaan vaikuttaa tähän vastaukseen, jota jännittyneenä odotamme. Joo, toi on asia kyllä, mikä on ollut aika silleen surullinen nähnyt itsekin niin kuin frendejä ja muita ja niin kuin perheen sisällä myös tollaisia juttuja, että yhtäkkiä kun muut korot ja muut nousee, niin se ei ole ehkä niin yksinkertaista enää se asia. Että ja se on aika järkyttävä se summa, mitä jengi tällä hetkellä makselee tuolta siitä, niin kuin paria tonnia kuukaudessa, Herran Jumala sentään. Se on aika paljon. Niin jo. Siinä saa olla aika hyvät niin siinä saa olla hyvät, kyllä. Joo. Siellä omistusasunnon omistaja nyt näyttää olevan enemmistössä. Mistä sä itse ostaisit asunnon, jos sä nyt niin kuin ostaisit sen? No ehkä mä yrittäisin miettiä sen ehkä mesta, mikä saattaisi olla myös, myös sijoitusmielessä järkevää, että mikä ehkä voi olla kasvava mesta, että tulee ehkä jotain juna-asemaa tai muuta lähettyville tai muuta kulkuyhteyshommaa mahdollisesti. Se on niin kuin yksi kela, että lähtisi veitä niin miettiä, mistä sen ostaisi. Ja toinen toinen ajatus on itselle, että ostaa sen vaan jostain mahdollisimman kaukaa pois täältä. Niin kuin, että joku, missä on rauhaa, eikä sitten mieti ollenkaan, että romahtaako sen mestan arvo vai ei, vaan kunhan pääsee mestaan, missä saat pääkopan tyhjäksi niin sanotusti, että mielenterveys ei kärsisi ihan lopullisesti. Niin sä oot tässä ehtinyt kertoa jo, että se julkisuus on ollut aika omaa luokkaansa tässä viime aikoina, että enää ei voi kauppaakaan mennä, että siinä mielessä. Joo, ja se on, sitä ei rahalla pysty korvaamaan, että se on, että oli paalua rahaa tillä niin paljon kuin pystyy, niin mikään ei korvaa sitä, mitä tässä on tapahtunut, että rahalla tällaista ei pysty ostaa ja rahalla tällaista ei edes ostaisi niin kuin julkisuutta, että jos ihminen ajattelee, että haluaa julkisuutta ja yhtä lailla, että se tuo sulle rahaa, niin no mieti pari kertaa se asia, että haluatko se sitä asiaa. Mutta joo, toki musiikki on alana tai ylipäätänsä näyttelyt tai muut on julkisia aloja, että siinä on se vaara. Ja sen mä tiesin, sen jutun, mutta sen vaan räjähti käsiin sitten lopullisesti. Niinpä. No mitäs mieltä sä oot nyt noista vastauksista, mitä tuossa on? Siellä on aika monella on jo omistusasunto, eli selvästi siellä on jengi niin kuin tehnyt asiat paremmin kuin minä ja ollut pidempään duuneissa, mistä mahdollisesti on sitten poikinut sen verran juttuja. Ja toi on hauska, pakko sanoa muuten tähän asuntohommaan myös ja asuntosijoitukseen myös, kun monesti musta oli ollut joku juttu, että yhtäkkiä mulla on hirveästi sijoitusasuntoja ja muita, niin se on aika jännä se kela ihmisillä, että ethän sä mene kauppaan ole se, että tuossa 200 000 euroa se rahaa, mä otan tämän, vaan kyllähän se niin kuin lainoja ja muiden kauttahan toi lähtee ja sä pystyt takauttamaan muita asioita, niin mielestäni toi on myös hyvä, mikä ihmisellä olisi kiva tuoda myös esille, että sulla saattaa olla 10 omistusasuntoa, mutta et sä silti ajele tuolla välttämättä mersuilla muilla jutuilla, vaan sä ajelet ehkä 20 vuoden, 30 vuoden päästä, jos kaikki menee hyvin. Niin minkälainen asuntosijoittaja sä oot? No meillä on silleen, että mutsihan tuossa niin ja Broidi on ollut isossa osassa, että mä oon 3 asunnossa about terrallaan mukana ja sitten muut perheenjäsenet on sitten, niillä on muita juttuja ja tällä lailla, mutta tarkoitus olisi myös niin kuin jossain vaiheessa, niin kuin puhuin siitä, että meillä on se paitayritys, että sillä sitten tehtäisiin myös sitä puolta. Toki katsotaan tilanteen mukaan, mutta se olisi yksi ajatus, että sinne voi ostella sitten kämppiä ja muita parkkipaikkoja, mitä sitten, millä voitaisiin tehdä sitten säännöllisesti fyrkkaa ja muuta. Koska tiedän Suomesta artisteja ja bändejä, jotka on tehnyt ja ne on tehnyt jopa isommat rahat niillä kuin keikkailuilla
Et kun sitten se alkaa poikimaan ja se alkaa vaan rullaa se, että sehän on niin kuin kaikessa asiassa kärsivällisyys. Et kun se homma alkaa vaan pyörimään, niin yhtäkkiä sä tajutkin, että okei, täällähän kasvaa korkoa korolle ja muuta juttua niin kuin kasvuhommaa. Mutta näitä kun kattelee, niin en mä tiedä, tuossa on esim. Toi kyllä, mutta minulla ei ole varaa. Niin, se on. Mitä mieltä sä itse oot? Tai silleen, paljon sun, että onko joku tilanne, että sulle oikeasti voi, toki on varmasti, että ei voi olla varaa, mutta Kyllä siinä täytyy se peruspesämuna olla, jota sen aspin kautta voi yrittää tavoitellakin. Mutta ehkä se niinku pointti on, että mä uskon siihen, että nämäkin ihmiset, niin jos ne oikein tiedät, että on joku ajatus ja kiinnostus tehdä sen eteen hommia, niin ehkä sitten aukeaa joku uusi työpaikka jostain, tai jos ei ole töissä tällä hetkellä, niin aukeaa työpaikka tai muu asia, että pääsisi sitten sinne käsiksi. Että joo, ei se aina, kaikki ei ole täällä silleen niin kuin, kaikki aina ei ole tasan meillä ihmisillä. Ja onhan se sijainti ratkaisee tosi paljon. Se ratkaisee paljon. Niin. Ja se, että jos se asunto on jostain niin kuin syrjäkyliltä sun muuta ja se, että jos se on sun oma asunto, niin se arvonnousuhan konkretisoituu vasta siinä vaiheessa, kun sä myyt sen. Kyllä, siinä sä näet sen, mikä se tilanne on. Ja siihen niin kuin näkee, olen nähnyt myös niitä, niin kuin, että osa on myynyt kämpän monta kymmentä tonnia halvemmalla, mitä ne osti vuosi sitten se asunnon, tai sitten, että on ollut monta kymmentä tuhatta euroa enemmän, mitä ne osti, että siinäkin niin kuin, se on aina niin kuin, aina niitä voi miettiä ja vähän katsoa historiaa ja muuta, mitä siellä tapahtuu, mutta koskaanhan me ei tiedetä, mitä tapahtuu asuntomarkkinoissa ja muualla lopullisesti, että ne on aina myös vaikeita tietyllä tapaa. Niinpä. Tässä on vielä yksi kuva tuli nyt esille. Mitä siinä tapahtuu? Tässä on itse asiassa mun ensimmäisiä keikkoja, just niitä keikkoja, mistä rahaa ei tullut. Olin Puksupubissa, kiitos Puksupubille, tein 3 ekaa keikkaa siellä, sain lämpää Gazelleja ja McGallista ja sitten mulla oli oma keikka, EP:n julkkarit ja toi oli alkuaikaa, siinä mun pottatukka alkaa pikkuhiljaa kasvaa siinä kuvassa ja oli ennen kauluspaitaa ja tossa mä jaan itse asiassa arpoja ihmiselle, että se oli mun hahmon juttu silloin aikoinaan, mutta nyt mä oon arpojen jakamisen jättänyt pois, koska se ei ole välttämättä myöskään kovin vastuullista. Se voi äkkiä näyttää siitä, että mä tuen niin kuin pelaamista tai muuta, niin mä oon sen jättänyt pois kokonaan. Että kaikki asiat menee eteenpäin ja alkaa kelaa asioita aina vähän eri tavalla, mutta joo, ensimmäisiä keikkoja tossa tehdään ja onkohan toi montahan vuotta sitten toi varmaan 6 vuotta sitten, varmaan 5 vuotta sitten ainakin. Toi homma. Ja sitten oli vielä se yksi kuva, jossa sä istuskelet tässä. Tässä päästäänkin jo sitten nykyisyyteen. Kyllä. Siitä on vähän pienempi maha, mitä tällä hetkellä, mutta rundaamisessa äkkiä se kasvaa. Niin. Se on hyvä, että on vähän rasvaakin. Se on ihan hyvä. Lihaksen päällä. Kyllä. Joo. Ja sama bolero näkyy vielä. Tämä vuosi on ollut sulle hirveän kiireinen ja sulla on, onko sä ehtinyt tehdä uutta musaa? Oo, ja meillä on tulossa tuossa ensi kuussa uutta musaa ja ollaan saatu. Meillä on siellä hyvää tavaraa tulossa. Joo, kun sitä tässä on vähän mietitty, että miten sä oikein jaksat tätä härdeliä ja ehtitkö sä niin kuin luomaan yhtään uutta vai painatko sä vaan niin kuin nyt tällä menestyksen huumalla niin pitkään kuin pystyt? No se on oikeastaan se, että tähän ei kannata kaikkea niin sanotusti muroja laittaa, että niin kuin asiat muuttuu, tulee uusia nuoria, uusia tekijöitä, uudet Euroviisut, uudet UMKt, niin se on 1-2 kääriä, ei olekaan enää mitään. Et sen takia tästä täytyy painaa hommia, just sitä niin kuin myös rahallista asiaa niin kuin nähden, että sä voi nyt yrittää takoa tässä sulle jotain eläkekassaa täysin, vaan sun täytyy tehdä lisää hommia, jotta sä saat lisää rahaa ja voit laittaa taas poikimaan ja tehdä sillä asioita, että kyllä täällä niinku ei voi jäädä laakereille makaamaan. Et hommia pitää tehdä ja totta kai välillä on hyvä pysähtyä, välillä on hyvä nauttia. Nyt en ole kerennyt. Niin. Syyskuussa pääsen tekemään sen ja aion tehdä sen ihan suoraan, että otan vähän iisisti. Mutta hetken aikaa, koska eikö näy, että sulla uusi sinkku tulee 15.9. No näin olisi vähän ajatus, että tulisi, että mä en tiedä saiko edes sanoa, mutta sanottiin nyt kumminkin. No niin. Levyyhtiöltä tulee sanomista sitten, mutta olkoon se näin, mutta mahdollisesti silloin, mahdollisesti ei. Mutta joo. Syyskuussa.
sinne tavoitellaan. All right. Toivotaan, että se onnistuu. Ja, sit, Kyllä. ja lokakuussa olet lähdössä ulkomaille keikkailee. Joo, Rundi, sinne lähen ja Euroopan kiertue. Joo, Niin. kyllä. Se on ihan makea homma, mutta jos tullaan just tämmöiset taloudellisiin ja muihin juttuihin, niin monihan, ketkä kiertää Eurooppaa, niin nehän nimenomaan säästää rahaa, jotta ne pystyy kiertämään Euroopassa. Että se alkuvaiheessa, niin et sä sieltä rahaa saa, tai saat sä rahaa, mutta ne kaikki rahat menee niin kuin busseihin ja työntekijöille ja kaikkialle muillekin. Että, Eli tämä on nyt investointi, joka tehdään sinne kansainvälisille no markkinoille. sanotaanko näin, että tässä nyt kävi tiettyjä juttuja, en ala tässä avaamaan sen enempää, mutta mennään nyt hoitamaan se pois alta ja ei siitä hirveästi mitään kyllä nyt jää. Että jos olisin sen tiennyt, niin en tiedä olisinko lähtenyt kyseiselle reissulle, mutta käydään tekemässä ja ottamassa sieltä joku kiva kokemus sitten. Aina näitä kokemuksia aina pistetään artistien niin kuin hakemaan, että mutta kokemuksia sä et hirveästi maksa palkkoja ja muita. Mutta en valita. Niin. Miten sä luulet, että kauanko tämä huuma kestää tai jatkuu? Että onko tämä kääriä niin kuin pysyvä ilmiö? Kyllähän tämä kääriä on tullut jäämäkseen, että se on nyt toki myös itsestä kiinni, että minkälaista musaa tehdään ja miten tuolla keikoilla ja somessa käyttäydytään. Että nyt se mitataan, että miten pääkoppa kestää tätä asiaa. Että pitää tehdä fiksuja peliliikkeitä, fiksuja ratkaisuja, pitää vähän lepää, ei sohi. Niin me ollaan saatu tämmöinen homma jo aikaa, niin miksi tästä ei voisi tulla hyvää juttua. Että nyt pitää olla vaan todella niin kuin myös fiksu, että minkälaisia peliliikkeitä tekee, jotta sä et ammu itteesi jalkaan jutuilla. Mut mulla on avaimet käsissä niin sanotusti ja meidän tiimin avaimet käsissä. Että kyllä mä tiedän sen, mitä musaa meillä on tulossa, niin kyllä me tästä tehdään iso juttu. Ja niin kuin mä sanoin, mun tavoite on olla Suomen kovin live-esiintyjä ja sitä kohti mä aion mennä vieläkin. Ja viedä tällaista suomalaista, onko se nyt väärin sanoa, että räppiä tuonne ulkomaille? Joo, siis miksei. Ja siis sehän on makea homma, jos siellä dikkaillaan. Mun ehkä ajatus on silleen, että mä ehkä yrittäisin tuoda ne ulkomaalaiset tänne. Tiedätkö, että miksi me annetaan ulkomaille rahaa, kun me voitaisiin, tulkaa puolalaiset ja muut tänne antaa Suomelle fyrkkaa ja meille fyrkkaa, että kierretään sitä rahaa täältä. Niin kuin, että mun mielestä moni artisti ajattelee liian paljon silleen, että viedään Suomi maailmankartalle. Miksi ne ei tule tänne? Tuodaan muu maailma tänne, tiedätkö? Niin, kyllä mulla on ajatus se, että se tehdään näin, koska noilla keikoillakin on nähnyt, niin tosi paljon ulkomaalaisia käy niin kuin ihan ympäri ämpäri Australiasta ja tuolta jengi niin kuin tulee keikoille, niin kyllä se onnistuu. Et sen takia ehkä meillä olikin se pidempi Euroopan kierto eka tavoite, mutta me ei halunnut lähteä tekemään sitä, niin annetaan niiden tulla Suomeen. Mutta käydään antaa vähän herkkuu niille sinne, vähän tiedätkö, pikkukakku. Niin just, kuulostaa sitten sen jälkeen voitte taas tulla Suomeen katsele keikkoa. Joo. Sitten hei vielä viimeinen yleisökysymys. Eli nyt tästä sijoittamisesta. Eli sijoitatko, niin katsotaan kuinka moni linjalla oikeasti sijoittaa. En sijoita, sijoitan rahastoihin, sijoitan osakkeisiin, sijoitusasuntoihin tai joku muu sijoituskohde. Eli nyt kääriäkin sitten, jos kääriä, sä oot ajatellut jäädä eläkkeelle kääriän ammatista, niin koska se tapahtuu? Mä uhkailin tuossa kavereille, että se olisi 35, mutta mä oon kohta 30, mulla on 5 vuotta aikaa tässä, mutta mä veikkaan, että tätä hommaa tehdään niin kauan, kun tää on kivaa. Et niin kuin mä sanoin, rahan takia tätä ei todellakaan tehdä. Et jos mä tekisin rahan takia tätä, niin mä en istuisi tässä nyt teikäläisenkaan enkä muutenkaan missään muuallakaan. Et kyllä tää niin kauan, kun tää on kivaa ja vaikka tästä ei tulevaisuudessa ehkä saiskaan niin paljon fyrkkaa, niin mä veikkaan, että mä tuun tekemään tätä. Et musiikki on kumminkin ollut mulle niin lähellä sydäntä jo silloin, kun mä en saanut siitä mitään. Ja nyt siitä tulee sitä pikku ekstraa niin sanotusti, että kyllä kaikki pitää niin kuin myös lähteä siitä omasta hyvästä fiiliksestä ja miettii Suomi-artisteja ja muitakin, että nehän painaa pitkää vörkkiä tuolla, niin kuin vaikka voisi ehkä jäädä eläkkeelle. Niin just. Sieltä alkaa enemmistö näyttäisi nyt, että ei vielä sijoita, sanotaanko näin, koska sijoittaminen on kyllä kasvattanut suosiotaan suomalaisten keskuudessa ja hyvä niin. Rahastoihin aika moni sijoittaa. Eli mitä kaikkia näitä omaisuuslajeja sulla itsellä on? No sijoitusasunto totta kai on ensimmäinen siellä. Joku muu kohde on ollut joskus, ei ole enää. Niistä ei kannata täällä jutella. Kultaa oli joskus, oli kans ja
tällä lailla. Ja ehkä mä silti laitan itteni, se mihin tässä nyt ollaan menossa itse, niin on nimenomaan noin ehkä osakerahastohommat, mihin päin mä olen kulkemassa. Nythän ne meidän firmafyrkät pyörii siellä ja me yritetään vaan miettiä, että mitä hemmettiä me niillä tehdään. Joo. Ja silleen, että tehtäisiin fiksusti ne asiat. Ja niin kuin sanoin, niin ei ole hirveästi ollut itsellä aikaa miettiä, että mitä niille vielä tekisi. Pikku breikki ja pikku happi, niin mä veikkaan, että itsekin on sit fiksumpi kuuntelemaan, mitä niillä rahoilla voi tehdä. Ja tullaan varmasti myös niin kuin Aktiankaan noista keskustelemaan ja miettiä, että mitä kaikkea jeesiä ne voisi antaa mulle siinä asiassa, jotta mä voisin tehdä asiat oikein ja fiksusti. Just näin. Otetaan loppuun vielä tällainen pieni kuvatehtävä. Tunnistatko nämä henkilöt ja mitä heistä tulee mieleen? Ei hemmen. Onko tämä se äijä, joka vei Sveitsiin firmat? Onko se se? En tiedä, kenestä puhut, mutta tässä on Björn Wahlroos. Wahlroos, eikö se nimenomaan vienyt Sveitsiin ja sitten kaikki ihmiset oli... Ei se Sveitsiin tainnut. Eikö ollut Sveitsi? Ei. Mihin se vei? No Ruotsissa hän on jossakin mielessä vaikuttanut ja Nitsassa taitaa olla toi kesäpaikka ja tällaista, mutta kyllähän... Siinä oli jostain vaiheessa oli joku kohu, oliko jengi hyökkäsi tuon kimppuun. Sveitsis... En tiedä minne, mutta oli siirtänyt jonnekin muualle ja sitten jengillä, nyt tämä tyyppi vie firmat muualle. Taisiko se olla... Oliko toinen tyyppi? Ruotsiin jonkun veroasian takia. Mutta siis Björn Wahlroos, joka on, on vaikuttanut pitkään Sampo-konsernissa ja Nordeassa ja UPM-10. Kyllä. Joo, mutta otetaan seuraava kuva. Kukas hän on? Mulla on niin huono nimimuisti. Mä olen joku poliitikko. Hän on Elon Musk. Joo. Onko nimi? No onhan se on se nimenomaan. Eikö se Tesla-ukkeli ole? Teslaan liittyy tämä ja Twitteri eli X-säänä. Mulla on niin huono nimimuisti. Mulla on niin kuin naamamuisti, mutta ei nimimuisti ole. Okei. No mutta sitten tämä on entistä hauskempaa. Seuraava kuva, please. Rihanna. No niin. Se oli mun ensimmäisiä rakkauksia. Mä olin ihan ihastunut joskus Rihannaan. Maailman rikkain naispuolinen pop-artisti. Onko näin? Oh. Ai. Ja sitten siellä vielä viimeinen kuva. Vanha kunnon Cheekki, Jare. Hänkin kyllä hoiti kyllä hommansa hyvin. Niin. Hyvin kyllä. Ja en ole päässyt kysyä sitä herraa vielä sen enempää tapaa. Olisi kiva joskus Jare nähdä ja jauhaa menemään asioista. Ehkä Jare on tässä katsonut tätä showta ja ehkä ottaa yhteyttä. Ottaa champagnea ja miettii, että mitä rahoilla tekisi. Nimenomaan. Joo. Just näin. Mutta siis kaikkia näitä kyseisiä henkilöitä yhdistää se, että he ovat vähän niin kuin itse luoneet sen oman omaisuutensa ja myöskin niin kuin omista intohimoistansa. Kyllä. Pitäisikö tuon seuraavaksi laittaa sitten Kääriän kuva? Toivotaan, että se voidaan laittaa. Että toki nyt vaan niin kuin maltillisesti tehdä asiat niin kuin rahallisesti hyvin, niin sitten se kuva voidaan tuonne läsäyttää. Mutta vielä mä en uskalla suoraan laittaa sitä siihen, että ettei ammu itseään jalkaa siinä asiassa. Mutta uskon, että kaikki menee hyvin ja aion tehdä kaikkeni niin kuin musiikillisesti ja rahallisesti. Että ollaan sitten tuolla ihan tsiikkinä painamassa eteenpäin. Ja paljonko sun mielestä on niin kuin paljon, että paljon sä ajattelisit ihan konkreettisena lukuna, että sulla pitäisi olla varallisuutta, että sä olisit niin kuin taloudellisesti onnellinen? No, niin taloudellisesti onnellinen. Varmaan olisin yhtä onnellinen, olikohan 10 000 tai miljoonatilla, sen mä veikkaan. Toki saattaa olla joskus, että ei näinkään ole. Mutta kyllä mun haave on että itsestä tekisi miljonäärin. Että se on sellainen niin kuin myös iso tavoite ja ihan ei vaan sen takia, että vaan sen takia, että voi sanoa jengille, että mä oon miljonääri, vaan jotenkin ihan vaan ajatuksena, niin olisi se aika hauska. Kyllä. Silleen, että koska mun mielestä elämässä täytyy olla tavoitteita. No, kyllä. Ja silloin kun sulla on tavoitteita, niin yleensä sitten sä meet jotain asiaa kohti. Et jos mulla ei olisi mitään tavoitetta, niin myöskään mä en jaksaisi välttämättä tehdä duunia sen eteen, jotta mä saan nostettua keikkaliksoja ja muita. Et nyt mua nimenomaan kiinnostaa toi koko homma, että mä saan hommaa ylöspäin, tehty hyvää duunia, mikä palkitsee mua rahallisesti myös. Ja ehkä mulla joskus on siellä se 1 miljoona. Joo. Sitten kun mulla on se, niin mä varmaan haluan taas lisää miljoonia. Tai sitten jos mulla ei ole sitä, niin mä veikkaan, että elämä jatkuu. Just näin.
Mutta mä toivotan sulle hirveän paljon onnea nyt tähän syksyyn Kiitos. ja sun uralle ja toivotaan, että susta tulee rikaskin, koska kyllähän se rikastuttaa meitä muitakin sitten. Kyllä, todellakin. Ja kunhan terveenä pysyy. Että, niin kuin haluan sanoa, että raha ei ole kaikki kaikessa, mutta se asia siitä kannattaa pitää todella hyvää huolta. Et sen kautta voi tulla myös paljon muita ongelmia kuin vain rahaongelmat. Että sit mielenterveydet ja muut, niin ne voi tulla tuommoisten kautta. Että sitten sulla stressailet tuolla ja panikoit, että millä maksat, niin muistakaahan ihmiset se homma. Että fiksusti, mutta se ei ole kaikki kaikessa myöskään. Pitäkää huolta itsestänne. Pidäkää. Ja tänne jää nyt valitettavan paljon kysymyksiä, mitä emme ehtineet käsitellä, mutta ehkä niitä voidaan sitten toisessa yhteydessä siellä talouskoulun tekstiosiossa jollain tavalla ottaa huomioon. Mutta kiitos nyt Jere ja kiitos hyvä yleisö, että jaksoitte kuunnella 1,5 tuntia meitä.